Pommijätkien pommipuiston räjättää meidän uusi Just a Prank Bro Audi. Joo, meidän kultarakas. Nyt lähtee vähän ilmoihin. Eilen ostettiin tää ja tänään menee viimeiselle matkalle tää auto. No, meillä on siis tämmönen meidän YouTube-kanavan suosituin sarja, kun vastaa kaikkeen kyllä 24H. Ja me ei ole tehty 3,5 vuotta näitä videoita. Ja nyt me päätettiin tehdä semmonen nostalgiakalenteri, että me tehdään meidän 4 suosituinta videoa uudestaan. Ja nyt me päädyttiin taas tekemään kyllä-haaste. Ja ostin eilen autoa ja tänään sitten tuo Arttu Laitinen, Ara, se on pakko tehdä äijä, heitti, että te voisitte räjäyttää tää auto. Jep, ja siis ennen kuin meille oli edes auto, niin me ostettiin tää auto siis kolikoilla. Joo, meillä oli 750 oli 2 ja 1 euron kolikoina ja mentiin ostaa autoa ja tän lähtöhinta oli 999, mutta pienellä neuvottelulla ja mainosdiilillä saatiin se sitten sillä 750 ostaa kolikoilla. Jätkät koitti tehdä meille källin nimittäin. Tuli tänne paikalle ja se, että onko paljon bensaa, että ei kun vähän tankattiin ja ollaan aika paljon ajeltu ja nyt on vedetty 80 litraa tankista 70 litraa pois ja vielä tulee. Audissa oli yksi ominaisuus, mikä ei toiminut, se oli bensamittari. Se oli välillä täysi ja välillä tyhjä. Tälläkin matkalla 4 kertaa alkoi piipittää, että nyt on bensa loppu, niin vähän kummutti. Kuvitellaan silleen, että on auton penkeille laittaa vaikka 10 kiloa dynamiittia. Niin se paine on niin valtava, että heittää niin kuin satojen metrien päähän sitä painetta ja sitä tavaraa. Mutta kun nyt ammutaan sitä lankaa siinä ulkona näin, niin kaikki menee sisäänpäin vaan näin. Saadaanko tuo akku pitää firmalle? Saatte. Kiitos. Ei me tarvitse. Noin. Joo, se on jämpä. Anna mennä. Heippa! No, pojat heittää yhtä aikaa vaikka. Niin totta! Ai 2 yhtä aikaa. Kato penkille. Joo. Hyvä idea. Ikkunasta vai mistä? No sitten kyllä Niko, jos on... Ennen kuin lähdetään meidän pääräjäytykseen, laittaa 2 meidän dynamiittireiskaa tuonne auton kyytiin. Toinen etupenkille ja toinen takapenkille. Joo, te on tommoista kädessä. Joo. Kun heitätte tonne autoon, mitä veikkaatte, että autolle tapahtuu? Mä veikkaan, että syttyy tulee. Mä veikkaan, että penkistä tulee aika lämmiä ainakin. Alright. Ei muuta kuin kuka pistää takapenkille. Mä laitan taakse. Tää muuta samaan aikaan palamaan ja kun valmiitti, olkaa hyvä. No niin, yhteen. Nyt. Palaako se? Pala. Ei, nyt mä juoksin sormet korvissa. Ei, se on jännittävää. Joonallakin kengät lähti jalassa. Ollaan sandaalikin jalassa. Siis Joona! Peräkonttikin aukes! Mikä reikä siellä on? Tää menee ihan paski. Tää on isompi pieru. Ei juma! Eikä hyviä paukkuja. Oli aivan! Asi rikki kyllä joo. Niin se katto! Toi on kattoikkunan palanen. Ei onko se siinä sisällä? No tiivisti siitä. Se meni paskat kaikki jo. Aika hurjaa kuntoa menee auto 2 dynamiittireiskasta. Kyllä se vaan, kun painetta riittää, niin väkisin laittaa ikkunat rikki ja ovet auki. Ja myöskin toi peräluukku aukesi jostain kumman syystä. Ja näitte varmaan tuon takapenkillä olevan reijän tuossa takaistuimessa. Nyt laitetaan viimeiselle matkalle nää vielä. Päivikään turvavyöt enää. Perfect! Itse räjähdyksessä käytetään räjähtävää tulilankaa, minkä pallonopeus on noin 6,5 kilometriä sekunnissa. Ja tietenkin aineena on pentri. Mä oon oikeesti aika innoissaan tästä hommasta. Oikeastaan johtuen siitä, että kerrankin voidaan tehdä räjähdys, mistä ei valtavasti tuu silppua eikä siivottavaa. Ja tää on myös muutenkin tälleen niin kuin tehtynä niin jotenkin paljon hauskempaa.
Mä en rehellisesti edes tiedä, että mitä mä niinku odotan tältä. Mä en oo ikinä nähnyt tommoista niinku isoa räjähystä. Toi oli äsken mitä näin, oli varmaan isoin räjähdys mitä on nähnyt, niin Mä otan suurta muodon muutosta. Itse ei muuta kuin mennä. Ota yhteen ääneen countdowni. Lähtee 3, 2, 1. All right. 3, 2, 1. Mitä vittua? Miltä tuntuu aina räjähdys? Kyllä vähän pisti vapisemaan, mutta hyvältä tuntui. Kyllä mä tykkään käydä sitä. Aika valmis on kyllä joo. Ylemmäs vielä. Mä siellä ylhäällä palaa ja kaikki johdot palaa siellä. Juu. Kiitos jäijät, mä lähdetään eteneen tästä. Kiitos. Tässä on parasta kumminkin se, että on meille pommijätkille kaikki paras keino räjäyttää auto. Nimittäin tämä silpun määrä tässä ympäristössä on minimissä. Helppo ottaa tavarat tänne auton kyytiin ja ottaa romurekka paikan päälle ja kiittää palvelusta. Nimittäin Teslan kohdalla ja Fiestan kohdalla niin jumalauta sen siivaamisen määrä. Henkka! Mikäs tää slaavikyykkyhomma oikein on? Joo, tää on tämmönen marsipaanipaketti. Elikkä pommijätkien keskuudessa kasa dynamiittia. Ja ei ole pitkä aikaa tehty. En edes kuule muista koska viimeksi. Joitakin vuosia sitten tehtiin viimeksi tämmösiä vesiräjähdyksiä. Ja tosiaan on hyvä muistaa tässä vaiheessa, että toi lampi, mikä tossa on, niin sehän on siis itse kaivettu koneella. Ja se on nyt ollut monta vuotta jopa imettynä tyhjiin. Ja nyt tänä vuonna siihen on nyt laskettu vettä. Ja ei siinä ole nyt mitään semmoista veden kiertoa, niin se on aika limasen näköinen, että siinä ei kuule eläisi se ruutana. Että turha sinne kommenttikenttällä, että en kannat kuole. Päästä varmaan mennään. No niin Henkka, oot sitten kalaa lähdössä. Joo. Tää on sitä kuuluisaa dynamiittikalastamista. En tiedä minkälaisia kaloja löytyy Pommipuiston lammesta. Voit sä nähdä. Noin. Tämän mukaan tästä näin. Tää on vittu sitä aitoa soksia tää saa. Eikö? On. Katsos tätä. Lähdetäänkö oikein melon? Otetaan vettä. Nyt kannattaa istua. Että kannattaa istua muuten. Noniin. No niin vittu. Nyt on ymmärrä minkä takia tää on lasten soutuvenä. Miten siinä kuvassa oli mies ja lapsi? Niin, se on jo kääpiö mies siinä kuvassa. Nyt mä koitan päästä ylös täältä kölyä. Mitä mä otan? Ei mitään. Otan tän. Oh shit. Noin!
Pikku se oli. Näetkö kun meni ketterästi kuin gepardi? Siis gepardi tuli mieleen ensimmäisenä. Oikein ilmeisesti. Oikein ilmeisesti. Nyt seuraavaksi tehdään tämmönen vesiräjähdys. Tuonne veteen on haudattu 13 kiloa dynamiittia. Ja mä luulen, että noi kundit tulee yllättymään tämän meidän vesipatsaan massiivisuudesta ja tästä voimasta. Ja myös tämmönen kakkuna tai kirsikkana kakun päälle, niin luultavasti tuolta taivaalta tulee vähän myös vettä kundien niskaan. Tää on se kun mä kehuin, että kun lähden juhannuksena veneille, niin tää on se vene. Jep. Noniin, kuinka korkeata patsasta odotatte? Ainakin puiden korkusta, tämmönen 15 metriä, 20 metriä. Mä veikkaan, että Niko ja Joonan korkunen. Joo. Ne päällekkäin. Toivotaan, ettei kastuta pahasti ainakaan. 10 metriä. 10 metriä. Noniin, sit seuraavaksi vesipommi ja 13 kiloa dynamiittia vieraitten kanssa. Täällä on puhelimet rivissä. No ei mun sit tarvitse kuvata tätä ollenkaan. Hei, ollaanko valmiit? Ollaan. Nostakaa taas countdowni. 3, 2, 1. Hei! Oh shit! No juoksee sinne minne sade menee. Jekku, jekku! Jekku! Katsopas kopteriohjeita muuten sitten seuraavaksi. Haisee tänne asti tuo veden likaisuus. Tää on hyvä pränkki. Ja siis miettikää, että se meni koko ajan tonne päin, niin te lähdette juoksemaan just sinne päin, missä sataa pisimpää. Tää oli ihan hulluksi nousi noin korkeasta vaan niinku tulee tänne päin, niin sit on se mulla oli niin pienet odotukset tällä, mutta sit oli oikeesti hullu. Vettä päälle äijille! Joo, oli hyvä kyllä. Hyvä kotimatka. Paljon kastuta, Kiitos. Kiitos. Tässä oli meininki kyllä. Meitsi syttyy kyllä. Tää on kaikkein paras tää, että jätkät on ihan läpimärkiä, aivan paskanista. Hei kiitos. Klikkailee vielä. Tunnistaa hyviä ihmisiä. No, toi oli tosi siisti. Oli. En todellakaan laittanut noin korkeasta, mutta oli ihan upea. Se on vaan semmonen homma, että kesä kuivaa sen, minkä pommijätkät kastelee. Että hyvää kotimatkaa äijille. Kiitos teille, pommi Kiitos jätkät. paljon. Kiitos, oli hieno kokemus kyllä.